kaupassa, kun mutsi ei ehdi. Riittää, kun tuntee sen joutsen merkin. Se on silleen niinku virallinen ja ammattilaiset on tutkineet sen tarkasti. Kannattaa pitää ympäristön mielessä. Kyllä sä tajuut. Käytännön tekoja ympäristömme hyväksi. Mitä on joka kodin pakastimessa? Ei! Eikä tuota! Jepujee! Max Power, Max Fun! Nyt myös 4 erilaista Max monipakkausta! Uutta GD:ltä! Aina voit valita. Käytännön tekoja ympäristömme hyväksi. Do for you anything that you need, any... No. Nurse Gruber took care of me. I should probably go to the drugstore, but I can do that tomorrow with Mom. Oh, no, nonsense! No. You go in there and rest. Stand, sit, lie down, whatever you want, lady's choice. And I'll take care of everything. By the way, you are looking fabulous.